como motor morte. Alkaisi jarruremontti. Jarruremontti. Joo, tosiaan tuolla oli jarruputki aika huonossa kunnossa ollut katsastuksessa jo mainittiin. Ja etupyörän, Repsikan etujarru letkut on vähän heikossa hapes. Vaihtoa vailla varmuuden vuoksi, niin vaihdetaan ne nyt. Tai ainakin etujarru letkut, katsotaan ehditäänkö tänään vielä vaihtaa se jarru putkikin, eiköhän se mene tossa samalla. Ja vähän vaihdellaan jarrun nestettäkin siinä, tai no se nyt vaihtuu muutenkin, pikkusen sitä vaihtuu siinä joka tapauksessa, mutta vaihdellaan, mulla on ihan uudet jarrunesteet hankittuna siihen jo, joku aika sitten jo hankin ja vaihdellaan, kierrätetään vähän sitä nestettä sieltä pois, vanhaa pois ja uutta tilalle ja näin. Ilmaillaan jarrut ja näin poispäin ja sitten testiajot jatkuu. Tässä on vähän hommia pitää käydä tietyissä paikoissa tässä ja siinä tulee sitä ajoa sellainen varmaan 500 kilsaa helpostikin parin päivän aikana tässä nyt ja sit se alkaisi ole siinä. Eli tää jarruremontti on oikeastaan nyt viimeinen autoon tehtävä pakollinen homma. Että sisustaa tuossa vähän laiteltiin jo, siivoiltiin sisältä ja laiteltiin sohvan päälliset ja muut. Ja ai että kun ne olivivihreät sohvan päälliset, jotka on terassikankaasta tehty, niin kiitos vaan tekijälle. Niin eilen kun laitettiin, ai että ne sopii hyvin. Ne sopii niin hyvin tonne, kun on ruskeata ja vihreitä, niin kuin luonnon värit. Teema toistuu ulkopuolella ja sisäpuolella. Kyllä on hienon näköistä. Lämmitin on ollut, rumatikki on ollut päällä, kiertoilmapuhallin on ollut päällä. Hyvää lämpöä tulee hyvin toimia, ei mitään ongelmaa. Että näin. Mutta tosiaan mä teen tästä autosta sitten sellaisen esittelyvideon erikseen, että näette sitten sisältä ja ulkoa ja tälleen näin. Käydään läpi tää auto sitten jossain vaiheessa. Tehdään nyt nämä hommelit tästä pois alta ensin. Aletaan tekemään. Totta kai alkoi satamaa, mutta ei se haittaa. Ja totta kai putkihan ei lähtenyt irti niin kuin vähän ounasteltiinkin, että se ei jompikumpi letkuista on varmaan umpiruosteessa ja näinhän siinä kävi. Toinen vaihtui helposti, mutta toinen on aivan umpiruosteessa, ei auttanut mikään. Ei muuta kuin letku poikki, tai siis putki poikki ja pinoon niin sanotusti ja uutta kupariputkea. Vedetään sitten uudet jarruputket, niin saman tien niin tulee sitten hyvä, ei pääse kukaan sitten sanoo. Tällaisella laitteella tehdään nämä putkenpäät. Siihen tulee tällainen kierrettävä hommeli. Putki menee tonne. Otappa irti, näkee sen pään. Sieltä sitten käännetään. Niin siihen se jää puristuksiin toi putkenpää. Ja sieltä tulee
hienoa uutta putken päätä. Noin. Toi onnistuu kupariputkille. Tuollaiselle metalliputkelle se on vähän hankalampi, tuollaiselle laitteelle sitä ei oikein saa kunnolla tehtyä. Ehkä joku saa tehtyä, mutta siihen metalliputkeen on sitten jonkunlainen erilainen omansa työkalu. Mutta nämä kupariputket menee helposti täällä. Ja siinä se nyt näkyy. Hieno putkenpää. Ja sieltä sitten, kun aina muistaa tämän nipan laittaa tänne, niin se sitten menee tohon päähän ja näin poispäin. Ja samahan tehdään tietysti tänne jarrupuolelle sitten. Sinne tehdään se nippa ja laitetaan uusi letku sinne kiinni. Paine. Pumppa. No niin, hyvin toimii jarrut. Tai siis sanotaanko, että jarrut toimii ihan yhtä huonosti kuin aina ennenkin. Että ei mitään. Jarruttaa kuten kuuluukin. Heikosti kuten tällaiset Ducatot aina. Että ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Jarrut toimii, ei puolla mihinkään eikä mitään, eikä tollasta noin, että ei siinä. Uusi jarruputki ja letkut ja näin. Nyt sitten vaan kova ajo. Pikkusen huomasin tosi, että öljypohjan tiiviste pikkusen falskaa. Ei mitenkään paljon, mutta vähän silleen hikoilee. Sitä kun tos vaihelaatikkoremontissa ja taisi olla jakohiihnaremontissakin, niin öljypohjasta kun sitä tunkkailee, niin tai siis ei autoa tunkkaa öljypohjasta tietenkään, vaan auto tunkataan mistä auto kuuluukin tunkata, mutta sitten kun moottorille annettiin tukea tunkilla, laskettiin moottoria ja nostettiin moottoria ja näin aina tarpeen mukaan, niin siinä se öljypohjan tiiviste saattaa ottaa vähän itteensä. Niin ja täällä on hirvimiehet saalistaa siellä. Tais hirveä siellä just nostaa ojasta. Enpä taida öljypohjan tiivisteelle nyt kuitenkaan tehdä mitään tässä vaiheessa, että ei se sieltä niin paljon mitään tiputtele, että ei aiheuta toimenpiteitä tässä vaiheessa. Nimittäin siellä on tosiaan nyt ne RVS öljyn seassa ja toinen käsittely, uudet öljyt ja noin, niin enkä mä nyt rupea läträilemään niiden öljyjen kanssa mitään vaihtohommia ja mitään tommosia. Jos ei se siitä nyt ton enempää hikoile, niin näillä mennään. Ja sit jos se alkaa sieltä tiputtelemaan, täytyy öljyn määrää sieltä sit tarkkailla vaan, niin jos sieltä näyttää siltä, että se alkaa allensa merkkailemaan, niin sittenhän se on hyvä hoitaa kuntoon. Nyt ei oo sit tosiaan Hymerissä nyt oo semmoista muuta kuin koeajoa nyt tässä pari päivää. Ja sitten mulla on pari postipakettia tossa tulossa.
alkavalla viikolla. Nyt on tosiaan sunnuntai, kun mä tätä kuvaan, ja en tiennyt mikä päivä tulee video ulos, mutta tällä kuluvalla viikolla kuitenkin niin tulee pakettia postista. Ne mä odotan, ja sen jälkeen ollaan niin sanotusti vapaita lähtemään. Et täytyy nyt tässä miettiä vähän, että mennäänkö Finnlinesilla Travemündeen ja sieltä sitten suorinta tietä Espanjaan, vai mennäänkö Baltian kautta. Baltian kautta olisi se hyvä puoli, että se tulee muutaman satasen halvemmaksi. Sekä sitten sieltä tulisi sitten Puola, Varsova, jossa voisin käydä sitten vielä jotain huoltoja teetättämässä. Esimerkiksi se öljypohjan tiivisteen vaihto tai jotain, jos tarvii. Jos ilmenee jotain, niin Varsovassa on hyvä käydä teetättämässä ne edullisesti sitten ne työt, jos jotain sellaista se, miksi mä teen tästä nyt niinku kotona niin paljon tätä remonttia, yritetään tehdä kaikin puolin kaikki hommat, ettei olisi mitään, niin on sen takia niinku, että mä en oo ottamassa mitään valtavaa tunkkia mukaan, enkä mitään työkaluarsenaalia, että mä voisin tuolla jotain koneremonttia tehdä ja muuta tuolla tien varressa. Mulla on hinausvakuutus ja mä hinautan tän korjaamolle ja sitten siellä tehdään. Et mä en varaudu siihen. Meillä ei ole muuten kantavuutta, niinku, jos mä otan kaikki työkalut mukaan, niin sit voi jättää sit vaihtovaatteet kotia, että se on joko työkalut tai tavarat, että sellainen iso tunkki niin painaa aivan järjettömästi, ja sitten kaikki työkalut ja muut, niin kyllä mä nyt perustyökalut tietenkin otan, mutta mä en lähde sillä asenteella, että mä oon siellä tien varrella tekemässä remonttia. Että kyllä me yritetään nyt tehdä täällä Suomessa kaikki, mitä nyt vaan tiedetään. Toki olisi paljon vielä hommaa, mitä voisi tehdä. Ei siinä mitään. Tällähän voisi tehdä vaikka seuraavat 5 vuotta voisi tehdä pelkkää remonttia tähän ja vaihtaa sitä sun tätä, jos työtä, hommaa riittää näissä autoissa aina. Se on vähän silleen, että missä kohtaa lyö pillit pussiin ja sanoo, että nyt me lähdetään reissuun. Ja nyt toivotaan, että auto kestää. Ja koskaan, vaikka kuinka teet remonttia, niin ei sitä tiedä, mikä sieltä sit porsii kuitenkin. Näillä mennään. Nyt lähdetään näillä. Ei tässä voi menee mielenterveys ja fyysinen kunto lähtee alkaa olemaan silmallillaan, että reissuun pitää päästä sangria-kupin ääreen ja cafe con lecheä ja näin poispäin, että serraniittoa naamaa. Ja nyt tässä näin koeajoa mä teen tässä sellaisen 500 kilsaa vielä. Mä oon nyt jonkun 400, ehkä 500, 400 tässä ajellut. Auto on toiminut hyvin, ei tässä mitään. Ja vielä tulee toiset 500 kilsaa, tässä pitää käydä noissa naapurikaupungeissa. Niin toivottavasti tulee nyt viat esiin, jos jotain on tullakseen, ja hirveitä tässä ei enää oikein voi tulla, että muuten jää reissut tekemättä, että jos tässä nyt alkaa vielä jotain isompaa tulemaan, niin kyllä nämä hommat pitää nyt olla tässä. Kyllä nämä hommat pitää nyt olla tässä, että Nyt lähdin käymään tuolla 100 kilometrin päässä sukulaisia morjestamassa ja tuttuja ja koeajolle samalla sitten.
Koeajoa, joo. Laitoin tossa, kun mulla on toi sähköjärjestelmä hupiakku järjestelmä on ollut pois käytöstä. No varmaan, mitä se nyt on ollut, kuukauden 2 ollut pois käytöstä virrat tuolta asunto-osasta. Ei oo paneelikaan ollut lataamassa eikä mitään, niin 80% oli litiumakun varaus. Niin nyt laittelin tossa Victronin lataussäätimen, Bluetooth-lataussäätimen päälle ja lataamaan, niin ei se nyt kovin paljon tällaisella loka-marraskuun vaihteen pilvisellä sadepäivällä. Nyt on siis kello 14, eli keskipäivä, niin ei kyllä paljon tuu virtaa, että 1 wattista 8 wattia sillä välillä pyörii toi lataus ja siellä on kuitenkin 535 wattinen paneeli tuolla katolla ja 30 ampeerinen MPPT-säädin niin Smart Solar. Niin ei voi juhlia latausmäärillä. Eipä täällä nyt ole mitään kulutustakaan, en mä sitä tarkoita, mutta jääkaappikin on, kompurajääkaappi on pois päältä, niin ei siinä. Ja onhan mulla sitten toi Victronin XS ajonaikainen laturi, että mä voin kytkeä sen päälle kyllä sitten, jos tarve vaatii. Valitettavasti näillä Fiatin latureilla niin ei kyllä kovin paljon ampeereita voi työntää sinne, että toi sellainen 10-15 ampeeria, ehkä 20 ampeeria maksimissa sieltä voi ottaa, kun joku 65 ampeerin laturi, niin sieltä ei hirveitä viiti ottaa. Eihän tässä nyt oo siis ajon aikana mitään valot, mitä noi valot nyt vie, ajovalot ja tolleen. Eihän tässä nyt silleen, veiskö ne jonkun 10 ampeeria, en tiedä, 20, en mä tiedä, 10 ampeeria varmaan, en tiedä, niin. Mutta kun nämä Fiatit on tunnettuja noista laturin hihnoista, että ne vinkuu ja vinkuu. Mullakin ei mun tarvitse laittaa kuin ajovalot päälle, niin jumalauta laturin hihna vinkuu. Ja se on uusi laturi ja uusi laturin hihna, uusi vesipumppu. Kaikki on siellä uutta jakopäässä ja tuolla noin, niin pitäisi kiristää taas hihnaa. Sitä ei ole nyt vielä itse asiassa kiristetty sen asennuksen jälkeen, että ei ole kyllä paljon ajeltukaan, mutta nyt pitäisi sitä kiristää, mutta se nyt ei, mä nyt en tiedä, auttaako se kiristäminen sit kuinka kauaksi aikaa, että varmaan taas se muutama 100 kilometriä taas pysyy ja sit sitä taas joutuu kiristelemään, se ei kyllä oo. Niin jos mä laitan sinne ajovalot päälle ja ajonaikaista latausta vielä joku 20 ampeeria siihen päälle, niin voin sanoa, että kyllä vinkuu. Sittenhän mä ajattelin tuossa, mulla kävi mielessä jo, että mitäs nämä tällaiset kitkasprayt. Ja no mä vähän sitä asiaa tutkin, että mitä mieltä kansa on. Tämä tyly, suorapuheinen Suomen kansa, mitä ne on mieltä kitkaspraysta, eli belt spray ja belt grip spray, niin voin sanoa, että ei kovin niinku kannustavia kommentteja palautetta ole niinku kitkasprayn käytöstä. Et kyllä toi kitkasprayn käyttö jostain syystä niinku teilataan ihan täysin vihoviimeiseksi hommaksi. Et kyllähän se siis vinkumisen lopettaa, mutta mä en oikein tiedä, että mikä siinä on. Niin kun monet kommentoi sitä, että se hajottaa kaiken. Mutta mä en oikein ymmärrä, miten se niin kun hajottaa.
hajottaa mitään. En mä oikein niinku ymmärrä. Tietysti jos sä suihkuttelet sitä spreitä joku laturin sisään ja mihin sattuu, niin ei sitä varmaan ihan joka paikkaa kannata niinku suihkia, mutta ja hyvin pieniä määriä, mutta mä en oikein tiedä mitä se muka niinku hajottaisi siellä. Et jos joku tietää enemmän ja on kokemusta vaikka, niin kommentoikaapa tonne alle, että mitä mieltä itse olette kitkasprayn käytöstä laturin hihnoissa. Ja sitten ennen vanhaahan on tietenkin, mä tiedän tän, että ennen vanhaa on käytetty Coca-Colaa ja siirappia ja tälleen näin. Että varmasti auttaa hihnan vinkumiseen, ei siinä, mutta ja sitten sellaistakin kommenttia siellä luki paljon, että kitkaspray, että se auttaa vaan niinku vähäksi aikaa ja sitten sen teho niinku loppuu, että aikamoista liisteriähän se on, mitä on video kattonut, niin se tekee oikein sellaisen venyvän liisterin sinne, että en tiedä. En mä nyt siis ole laittamassa sinne, mutta se on vaan, nämä Fiatit on vähän sellaisia, että ne ei niinku millään meinaa loppua toi hihnan vinkuminen, että sit sanotaan, että hihnat ei vingu, jos siellä on uusi hihna ja ne on kiristetty ja jos on niinku rullat kunnossa ja näin, mutta no ne on uudet rullat, uudet hihnat ja näin, niin miksei ne pysy? Et kyllä se on näissä Fiateissa kyllä se kiristyshomma on ilmeisesti vähän huono, että se ei oikein ole hyvä, että jotain pitäisi keksiä, mä en tiedä mitä sinne niinku keksis. Viittisikö sitä Coca-Colaa sitten sipasta sinne, en tiedä, mutta kommentoikaapa alle, että mitä olette mieltä. Saadaan vähän keskustelua aikaiseksi.